Me mennään täällä kohti isoa HJK-peliä. Se on aina jotenkin sykähdyttävä täällä Lahdessa. Niin meillä on ollut aika ainakin valmistautua siihen, mitä tässä on tehty tänä aikana. Joo, kyllä mä analysoin aika perusteellisesti edellinen peli, että se oli meiltä asenteellisesti, en sanoisi asenteellisesti, mutta laadullisesti ja yksilö- ja joukkuetasolla alle oman meidän tason. Ja totta kai Haka teki siinä oman tehtävänsä, että sai meitä pelaa niin huonosti. Mutta se ryhtiliike me piti tehdä viikon aikana vähän taktisiin asioihin, paneuduttiin enemmän ja siihen intensiteettiin ja fokus totta kai oman pelin kautta siihen HJK-peliin, tulevaan huomisen peliin. Kyllä joo. Valmistelutreeneissä näytti olevan hyvä vire. Varmaan joukkue on latautunut. Oliko tämä oikea aistimus? Joo, kyllä joukkue on latautunut. Kyllä se niin kuin pyrittiin jokainen yksilötasolla analysoimaan se edellinen peli, että mitkä asiat vaikutti siihen ja mihin asioihin me paneudutaan tulevalla viikolla, että me pystytään kääntämään se, että me pidetään se oma taso ylhäällä. Niin kyllä mun mielestä erittäin hyvä fiilis sekä yksilö- että joukkuetasolla. Kyllä joo. No se tulee olemaan kova ottelu siinäkin mielessä. Sarjakärki vastassa ja me halutaan sinne mitallisijoille. Luuleeko sä, että tulee oikeasti kova tappelu pisteestä huomenna? No ehdottomasti tulee. Tämä kenttä ja olosuhteet tekee oman tehtävänsä vaikuttaa siihen, mutta molemmat joukkueet varmasti haluaa voittaa ja haluaa pelata, niin se tulee näkyä. Se, mitä asiat peli aikana sitten kääntyy, niin sitten se näkyy huomenna. Mutta ollaan valmiita ja hyvällä fiiliksellä, hyvällä asenteella menossa. Hyvä. Kiitos. Kiitos.